IFK on yksi neljästä seurasta, jotka ovat olleet mukana SM-liigan perustamisesta lähtien vuodesta 1975, kun siinä on aivan loistava paikka Kolemaisella ja Tavi taustalta. Eikö mene kiekko vieläkään maaliin? Onpa mylläkkä ja Hytönen vanhanaikainen ja nyt tuulettaa tuomari näyttää ja kiekko on vihdoin viimein maalissa. Oli kyllä sellainen mylläkkä, että vain ihmeen kaupalla IFK oli pelastumassa tästä. Sitten pääsee kuitenkin Jypin kapteeni rokottamaan. Ja samassa myöskin tuomarin käsi on pystyssä rangaistuksen merkiksi. Ja katsotaan, mennäänkö tässä puhelimeen. Joe Finley nimittäin ottaa rangaistuksen jälkitilanteesta. Uudestaan kiekko Jypin haltuun. Nättinen. Kalteva tykittää. Hyvä torjunta Lankiselta. Suomela. Kalteva. Nättisen paikka on tässä. Ja Janne Tavi pistää kiekon sisään seuraavaksi. Ja lukemat muuttuvat heti perään 2-0. Ja jälleen maalin edustalla Jyp on IFK:ta terävämpi. Vajaa 8 minuuttia vasta pelattuja. Tämän herran Kevin Lankinen ei saa nyt kenttäpelaajilta tarpeeksi apua. IFK voittaa samassa aloituksen ja Juuso Puustinen pistää kiekon reppuun. Komea maali kerrassaan nähdään IFK:lta. Hintz voittaa aloituksen, Rask siirtää viereen ja sitä kautta Juuso Puustisen pyssy puhuu ja IFK tulee pelin mukaan 14 peliminuutilla. Neljäs maali tänä keväänä Juuso Puustiselle, 8 tehopiste ja tässä on niin klassinen maali kuin olla ja voi. Siinä tuli ahdas paikka Nikulle ja Juha-Matti Aaltonen syöttää Elkins. Varmasti hamuili siinä kiekon palautusta takaisin Aaltoselle. Salmela katkaisee viivalla, Aaltonen aivan vapaana, Elkins! Ai ai, mitä namuttelua nähdään Jyväskylässä! Nyt ei tule merkkiä, onko kiekko maalissa vai ei tuomarilta. Onko näin, että Olkinuora pystyy torjumaan? Näin se taitaa olla. Ja yllähän se kiekko on Olkinuoran räpylässä. Yksi tämän kauden huikeimmista torjunnoista nähdään pronssiottelussa. Jussi Olkinuora. Torjunta oli Lankiselle 6 tässä erässä. Olkinuoralla saman verran pysäytettyjä kiekkoja. Sitten tulee Puustinen, Raska kaksikko seuraavaksi. Ja aivan tarkoituksen mukaisesti Juuso Puustinen syöttää maalivahdin patjan kautta Raskille ja nämä namuttelut jatkuvat. Hidastuskuva varmasti osoittaa teille hyvät katsojat Puustisen nerokkuuden. Aivan tarkoituksen mukaisesti ei yritä tehdä maalia vaan saada patjan kautta kiekko vieruskaverille. Ja sitten lähtee Nikuun kääntöön. Nikulla oman ratkaisun paikka. Grillford saa ahdistettua tilanteen kulmaan. Jonkman pääsee tykittämään ja Juha-Pekka Hytösen toinen maali tänään. Siivittää Jypin ensimmäistä kertaa tänään johtoon. Nolan Jonkman sekä Sami Niku ovat maalin syöttäjä. Ja tänne ottelulle tyypilliseen tapaan Jyp tekee lähietäisyydeltä tämänkin osuman. Koska lähietäisyydellä Puustinen on myöskin päässyt jo jälleen ja nappaa kiekon ja on komea maali jälleen IFK:lta. Ja sama kentällinen onnistuu. Tällä kertaa maalinteosta vastaa Roope Hintz ja tarjoilijana on Juuso Puustinen. Näin ollen IFK on ykkösketjun hyökkäyskolmikko. Kaikki ovat merkanneet maalin tilille. Jyp painoi ensimmäisen 10-minuuttisen, mutta sen jälkeen jälkimmäinen kymppi on kyllä ollut IFK-merkkinen. Kanninen ampuu Grillforsin jaloista kiekon sisään. Ja Jyp siirtyy 12 sekuntia ennen toisen erän päätöstä. 4-3 johtoon. Henri Kannisen tämän kevään ensimmäisellä tehopisteellä. Onnistuminen Jypin neloskentälliselle ja Lankisen kannalta ikävästi lähtee. O'Connor päätyy Kuukka. Löfman. O'Connor saa pelattua päätyyn. Mikä on Raskin seuraava yritys Hintzille. Jättö Hintz ampuu ja Juuso Puustinen kiekkomaaliin. 4-4. Viimeisellä 5 minuutin aikana IFK tulee pelissä tasoihin. Ja sama kolmikko on häärännyt kaikki 4 maalia IFK:lle tässä ottelussa. Mikli käy omaa vääntöään. Sami Niku tyli tulittaa kiekon maaliin. Vajaa 3 minuuttia jäljellä lukemat 5-4. Sami Nikun kolmannella tehopisteellä. Jyp
tekee toisen ylivoimamaalinsa tämän päivän kamppailuun. Hintz yrittää toimittaa maalille. Ytösen luistimista kiekko Puustiselle, Hintz vieressä. Poikittain Salmela, Puustinen ja 5-5! Uskomattoman hieno bronssikamppailu on käynnissä Jyväskylässä. Puustinen latoo hattutempun ja heti Jypin maalin perään kiekko reppuun. Vain 25 sekuntia ehti Jyp olla johtoasemassa. Ja sitten Hintz lähtee kääntämään. 5 maalia tehnyt kolmikko tulee Juuso Puustisella kiekko. Puustinen hakee vielä uudestaan Hintzin lapaa. Tuppurainen summittainen kääntö Finli vaikeuksissa ja Miklik karkaa. Ja siinä Michel Miklik varmistaa Jypille bronssimitallit. Jyp on bronssimitallisti liigassa kaudella 2016-2017. Ja se tulee sillä tavoin, että runkosarjassa kovan taklauksen, Finlin taklauksen uuriksi joutunut Michel Miklik käyttää Finlia hyväkseen ja pistää kiekon maaliin. 45 sekuntia ennättää jatkoerää vanhentua.